Missä? Shockray! Oh, Rhino! Thundara. Se on done. Thundara. Kästä ATP-vardi nyt sitten ihan huvikses. Toisaalta siis Airitti kyllä kerää ATP:tä ihan hiivatin nopeesti. Voisko mennä vaan Epic Ray of Judgmentin tonne? Robot fucking dies. Ja Thunder. Noin. Zap. Would kill for a shower. Se on hyvä, että Tifa ja Airitti ei tarvi kyllä minnekään, niin jos se lähtee just se Girls Night Out jonnekin baariin, sieltä ilmestyy joku ihme kyylä tai tahmanäppi läppimään niitä, niin erillistä taseria ei tarvi, kun se on vaan napsauttaa vaan sormia, niin koko jätkä palaa karrelle saman tien. Niin sillä, että ne välttämättä sitäkään kyllä tarvis. Tifa varmaan dekkaa sitä facea niin lujaa, että se lentää stratosfääriin asti. Sillä triggeraa se, joo, joku tulee ahdistelemaan, Tifalla triggeraa se sen G, että silloin se Unbridled Strength saman tien päälle. Wow, tää tyttö on tosi kuuma, miksi sen nyrkit palaa? Let's go! Joo, ne, niin kun ei osaa kääntyä taskaan ympäri, me ollaan niin riippuvaisia toisistamme. Toimiks tää? Ei toimi nytte. Tässä on terminaali jossain. No, it doesn't work. Vai voidaanko me vaan mennä tästä huutaan niille? Ei tarvi mitään long distance communications devicea. Hetkinen, minne tää nyt haluu, että mä meen? Siis joo, mennään. Sitä siis pitää. Pitää mennä käyttää puhelinta. No, mitä hiivatte? Eikö nyt voi vaan huutaa niille? Hei, the door is open! Oh shit, vihollisia. Onneksi me ollaan sneaking stealth action gamers, niin ne ei hyökännyt meidän kimppuun. Me oltaisiin selvästikin, me oltaisiin varmasti hävitty. Huhhuh, dangerous. Final Fantasy 15 muuten on ihan bullshit ass stealth segmentti pelin loppupuolella. Te ketkä ootte sen pelannut, niin tiedätte mistä puhun. Tosin mä oon kuullut, että siihen saattoi tulla päivitys myöhemmin, mikä paranteli sitä kohtaa. Sitten on helvetin pitkä aika, kun mä oon pelannut Final Fantasy 15 läpi. Mä oon viime aikoina tehnyt kyllä mieli pelata se uudestaan. Siinä on vikansa, mutta kyllä ne sen hyvät puolet silti painaa enemmän. Kaikki? Niin, tässä, joo. Red sanoi, että we have to get there, niin. Vai tuleeko Red taas seiniä pitkin tänne? No, nää on respawninut. Tehän niistä hakkelusta. Okei, nytten mä ehkä voisin, koska tää nyt menee näin tälle vuorotellen, niin jos mä vaan nappaisin ne first strikeit noilta kahdelta nyt meille. Eihän se nyt olisi varmaan liian laitonta. Se oli aika nopea, kyllä aika semi-puhtaasti. Pikkasen otettiin damakea, kun se ehti kästää sen semmoisen kipinä helvetin siinä. Eli jos mä vaan otan nää first strikeit näiltä, niin kuin, ja noin. Ja annetaan ne tänne. Esim. Toi refocus vaikka, niin otetaan siihen toi. First strike. Näin. Ja Barretille. Joo, bindingi. Sitten mä koskaan opin navigoimaan nopeasti näitä menuja. En ikinä. Näin. Siellä pystyy sitten saman tien kästämään just sen jonkun lightningin tai brain saa tosi nopsaa tarvittaessa. Barrierit. Hetkinen, oliks muuten? Ootas.
Joo, meillä on barrier, mutta se ei ole linkattu Magnifyhin. Joo, se on se niinku probleema tällä hetkellä. Ja Airithilla taas taisi olla, kyllä. Ja meillä on kaksi noita niinku... No meillä on kaksi hyvälaatuista barrieria, nice. Jotenkin en muistanutkaan, että me oltiin saatu molemmat niistä kolmea tähteä. Toi on fucking cool. Guess so. You know, he really likes you. Maybe. Friendly guy, but he has a hard time opening up to people. Well, that makes two of us. That makes three of us, hey. Makes two of us. Ei tuo Barttikaan kyllä niinku mikään nopeiten aukeava kaveri on ollut. Mutta ai juman kekka sitten, kun se aukeaa, niin se on kuin kukka, mikä kauniisti kukkii. Love you, bro. Bad bro. Bro. Vipu, kun tästä vedetään, tuolta ei varmaan tuu mitään pahaa. Esim. Jätevettä. Absun palasia. Oh, ei tullut. Oh, hetkinen. Miksi täällä näin paljon tilaa? Mitä nää? Okei, niin Hojo on varmaan ollut suunnittelemassa tätä, mutta sillä oli ollut paha päivä. Se miettii, että miten mä teen tämän johtoratkaisun? Tietysti kun te, ketkä olette oman tietokoneen rakentanut, niin pitää tehdä johtoratkaisu. Joo, tungetaan ne vaan sinne. Se on fine. Siltä se näyttää ainakin. Joo, tässä ollaan menossa jonkin sortin bossfightiin varmaan ilman, että me ollaan tehty mitään erikoista meidän materiaalle. Mä ehkä voisin vetää sitä nopea save tähän kohtaan, ihan vaan, jos sattuu tämä tilanne ihan oikeasti perkelöitymään todella, todella nopeasti, niin... Ei jouduta liian kauas tai mitään. Vaikka tässä taitaakin olla semmoinen aika antelias checkpoint-systeemi, mutta ollaan nyt varmoja kuitenkin. Kato siellä noi In Search of Hope-saveit on. Voi niitä aikoja, kun juokseneltiin ees takaisin samassa paikassa 20 tuntia. Tekemässä vähän sidequesteja vähän. Okei, mikään ei hyppää meidän niskaan nyt. Mehän nyt tällä hetkellä siis mennään niinku Hojon keksimään esterataa eteenpäin. Siis sehän nyt on ihan päivänselvää. Mutta niinku, jossakin vaiheessa tulee se kohta, missä se suunnittelee, että me vaan kuoltais. Okei, Resident Evil 4 Verdugo. Meinasitko ottaa kopin? Miksi sä kävelit tolleen eteen? Run! Joo, mikä se on? Käärme! Mekaaninen Gyaradossi. Asu kala! Tulee se soma loppumieleen. Flying Fishbot! Rido! Okei, saman tien. Assess. Oh, anteeksi. Assess. Barretti, kästää saman tien siihen Thunderi. Itse asiassa Thundaga. Ei, itse asiassa Mana Wall ihan ekana. Noin. Sillä ei ole weaknessia. Immunities. Hetkinen, voiko toi myrkyttää? A bionic. Niin, no, jos se on biottinen. Ehkä. Se on niinku biomekaaninen. Ei se silti voi myrkyttää, mitä vittu. These specimens are difficult to control as their behavior regulation mechanism have not been yet perfected. They circle in the sky searching for a quarry and then swoop down to attack. Okei, okay. On meillä jotain spellejä. Okei. Okay. Katotaas Mitäs kaikkea tälle keksii tehdä? Kyllä se ainakin tämä pressure kasvaa koko ajan. Se on hyvä. Barrettin pitää muuten kästää toi manavaali myöskin Cloudiin. Sen huomasin just. No hei, testataan. Toimiiko? Se voi poisona! Mitä helkkari? Se on robotti! Se leikkas kiinni. Kai siinä myrkkyspelissä on niin paljon likaa, että sen männät tukkeutu. No sinne meni. Minne se sinkoutuu? Very bad. Entä jos toi osuu tohon Genovan juttuun? Okei, no nyt näille ei oo... Oh my god! No!
Ouch. Sitä voi hakata tuohon sen poskeen, ei muuhun. Tietenkään se sen poison ei voinut pysyä siinä. Mitähän sille... Ehkä mä vaan teen näin. Okei, okay, Aerith. Ah, se, kun se... Okei, okay, kun se saa pyörittyä hetken aikaa, niin se sen jälkeen väsähtää. Okei, okay, kehätäs... Nyt ihan arkein vardi tehdään nyt. Needs more magic! Okei, okay, Tifa, kerääppäs pikkasen. Oikein hyvä, odotetaan, että se tulee takaisin. Energy volley! No, tässä on onneksi tää... Välipuu. Tundaga, kästäppä se kahdesti meille, Tifa. Oi, hyvä damage. Ai saamari, se myös tekee hyvää damagea. Äkkiä. Oi, oho, miten kaunis hiili. Okei, nyt jos sitten ladata. Joo. No se ei tehnyt paljon mitään. Manavuoli molempia varmuuden vuoksi. Battle on kyllä lopuillaan, mutta ei tiedä mitä hienoa se vielä tekee. Tää ainakin helpottaa, jos ei muuta. Sawtooth spin! Okei, se alkaa tekemään spin taas. Etteri Tifalle. Au! Au! Voisit, jossa, nyt kun se väsähtää, niin se voisi pysähtyä tälle puolelle. Kävisikö se? Ai hitto, miten nätti. Nonni, eiköhän kuule se ollut tässä. Joo. No niin. Oikein hyvä. Level 47 Tifalle. No hajoa nyt. Mm. Ready. Okei. Okay. Niin se on kissa se. Mä tykkään kalasta. Hell yeah. That's enough. Again you triumph. I'd be disappointed if you didn't. Kuinka helvetin korkean teltan toi meinaa pystyttää tos? Yeah. No ei yrittää tirikoida ovea auki. Et siinä, okei, okay, se oli se... Se... testisarja oli siinä. Sephiroth? Hetki, mitä se kanto? Se kantoi jotain riepuja mukana. Kaivokse sen Jenovan ulos sieltä? Ei varmaan. Se jotenkin näyttää siltä, että jos sen ottaisi pois sieltä kupolistaan, niin se on siinä. Hajoaa, kun se joutuu kosketuksiin hapen kanssa. Mistä sä tiedät? Mistä sä tiedät? Ei tiedä, milloin tänne pudottautuu 3 tai 4 näkymätön ninjaa ihmettelemään. Ihmettelemään. Tappamaan meitä. Are we there already? No, something tells me that we aren't. Ei, me ollaan hojon seuraavassa päähänpistossa varmaan nyt. Joku kolisee, jos... Ei, kun mennä, se on muuten Barrett ja Cloudi. Käydään avaamassa niille ovi. Varotaan vaan, kun avataan se, että ne ei vahingossa mätkäse meitä päähän. Se olisi aika noloa. I think it might be locked from this side. It might be. Wow, wow, ruista rantees. Hitto, katuuko se päälle? Hey guys. Hello. Hey. Mitä? Nice. Mikä toi reaktio oli? Back together. Bad, yes. Niin on. Past time we got out of here and made our way to the roof. There's an elevator just over there. Hmm? Mate. But it will move only at Hojo's discretion.
Niin, eli se nyt tarkoituksella ohjasi meidät yhteen. Okei, niin, mitäs, ai vittu, nyt mun pitää alkaa miettiä tätä partikokoonpanoa sitten. Haluanko mä oikeesti heittää mun brown menee? Kokeillaanko me palata takaisin siihen vanhaan logiikkaan, mitä mä sovelsin just ennen kuin, tai me sovellettiin ennen kuin me jouduttiin tänne. Cloudilla niinku päässä vaan niinku rattaat raksuttaa, että okei, miten mä sen priorisoidaan tämä. Varmaan, joo, pietää tämä party, mutta nythän mun pitää totta kai taas sitten laittaa noi materiat uudestaan. Barret, sorry bro. Täältä napataan taas nää pois. Airetille täältä Magnifier Barrieri niinku pitääkin. Fire Exp Appi, MP Appi, HP Appi. Cleansing, healing, ne pitääkin olla. Se prayeri tarvitaan sille. Ei kun Venäjä, ei välttämättä. Tifalle vaikka prayeri. Eikö se ole ihan jees? Se kuitenkin on kova likka keräämään ATPtä, kun se mätkii porukkaa nyrkellä naamaa. Edelleenkin kaikki parhaat hyökkäyspellit löytyy Tifalta. Wind, Ice ja Lightning. Ne on kaikki sillä. Fire, Ice, Wind, Lightning. Kaikki elementit löytyy Tifalta. Magic Appi myöskin, mikä on hyvä. Se pystyy niinku oikeasti tärskäyttämään niin saatanan lujaa niitä niillä spelleillä. Steadfast Blocki on hyvä. Se blokkii, se saa siitä ATPtä, mikä on just hyvä, kun pitää saada prayeritkin joskus tehtyä. Nyt se tosin puuttuu taas sitten se First Strike, mikä kyllä pitää antaa sille. Otetaanko siltä... Okei, otetaan se First Strike sille takaisin tuolta vaikka Cloudilta. First strike on jossakin. Minne se aina häviää? Tuolta. Noin, siitä first strike. Ja hyvä. Toi windin, jos joku näistä voitaisiin uhrata, niin ehkä toi wind, kun tuntuu, että sitä ei melkein ikinä tarvi. Mutta jos mä nyt otan sen pois, sitä tarvii heti seuraavassa kohtaamisessa. Okei. Okay. Aerith. Joo, sille toi first strike. Cloudilta pois. MP-appi, exp-appi, HP-appi. Siltä löytyy Fire tarvittaessa, eli se voi jonkin niin kuin silleen hyökätä, se on ok. Magnify Barrier, just hyvä. Cleansing, Healing. Joo. Cloud. Sulle annetaan toi Prey. Näin. Subversion. Myöskin hiili. Haluanko välttämättä, se olisi ainoa elementti, sillä olisi Ice. Healingin mä voin ehkä ottaa nyt sitten Cloudilta taas pois. Tuolla Earthillähän myöskin on limit breakina se Healing Wind, mikä hiilaa vaan siis fucking kaiken. Joten Lightning on aina hyvä olla. Lightning. Ice. Lightning ja Ice olisi elementit nyt. Steadfast Blocki on hyvä. Poisoni nähtävästi toimii myöskin fucking biottisiin lentäviin robottikaloihin. Tuossa Prayeri. Time. Sess. Tuntuu, että tämä Assess on tällä, että niinku, mä ehkä voisin luopua tästä. Tästä saa vaan nopeasti aina ne weaknessit sun muut selville. Niin, tämä peli kyllä ei ole samanlainen, että sä voit vaan rauhassa kokeilla niitä niinku persona. Tämä Subversion on kans tämmönen, että sitten kun sitä tarvii, niin se on hyvä olla. Mutta joo, eiköhän tämä ole se, millä me pärjätään. Vai mitä? Ja katoppa nyt vaan, kun Barret joutuu taistelle seuraavassa battle saman tien. Let's go. Stand back, everyone. Paina nappia. Sephiroth on ollut tosiaan. Oh, minne te olette menossa? Looks like the elevator is working. Mä hakemas äitille keksejä. Glad to hear he enjoyed the show. Ei, kun se oikeesti vaan valmistelee sitä seuraavaa vaihetta. Likainen paska. We're back again. Yeah. Hey. Hetkinen. Eikös täältä nyt puutu jotain? No letkut on kaikki poikki. Vai onks noin... Joo, kato! Se otti sen Jenovan siitä. The fuck? Mitä toi litku on? Who would
soon. Let's go. Onko se Hojon suunnitelmissa nyt pistää meidät tappelee Sephirothia vastaan? Se haluu sen combat data. Tää litku on peräisin Genovasta. Se ei näytä kovin terveeltä kyllä. Mitä ikinä täällä neste onkaan, niin sen ei ole varmaan tarkoitus menettää sitä näin paljon. So what's above this floor? The president's office. And then the roof. Wait. Once we get in that elevator, there's no turning back. We're ready. Right? Ollaanko? The elevator back there can take us down to the central terminal again. Now's the time for any unfinished business. Oh shit! Okay, this is it! Hei, siinä tapauksessa. Tälle mä haluan varata aikaa. Nähdään ensi kerralla.